Tervetuloa eläinfysiologian histologian parin, jossa nyt vielä jatketaan tätä ää, synnynnäistä immuniteettia sillä, että katsotaan, miten se toimii tulehdusvasteessa. Eli jos meille tulee ihon reikä, meillä tulee vaikka lasin siitä, ja sen pinnassa hän tietenkin tulee sinne ihoon myös patogeeneja. Ja mitä nämä patogeenit aiheuttaa? Ne, siellä on mastsoluja jotka havaitsevat, että hei, täällä on nyt patogeeneja, ja silloin se erittää histamiinia. Ja tämä heistamiini vaikuttaa tuonne verisuonten rakenteeseen. Siellä on myöskin makrofageja ja nämä erittää sytokiniineja. Myöskin neutrofiilit erittää sytokiniineja. Ja yhdessä nämä rupeavat toimimaan, vaikuttaa siihen, että nämä neutrofiilit rupeavat kulkemaan kohti sitä aluetta, missä on nyt tämä tulehdus on. Ja sitä voidaan lisätä sillä, että ne solut vapauttaa kemokiniinejä, jotka houkuttelee näitä neutrofiileja paikalla. Mutta myöskin ne mastsolujen histamiini, se muutti sitä solu, ton, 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 ää, verisuonen rakennetta niin, että nyt nämä neutrofiilit pääsee, sille tulee rakoja, josta nämä neutrofiilit pääsee sinne alueelle. Sinne pääsee myös nestettä ja se aiheuttaa turvotusta. Siellä on makrofagit, jotka säätelee sitä, että siinä alueella se pikkasen lämpenee siinä. Ja se on punne, punotusta tulee siinä, että sinne pääsee, pääsee täältä verisuonista nestettä ja, ja, ja niin edelleen. Nyt verisuonet myös laajenee sillä alueella, eli sinne saadaan sitä kautta enemmän neutrofiileja ja niin edelleen. Ja tämähän tietenkin voi olla toivottavasti tämmöisenä paikallisena, niin silloin se ei ole mitenkään häiritsevä, mutta jos sitä pääsee näitä bakteereita joka paikkaan, niin silloin tämä makrofagien aiheuttama kuume, sehän voi olla tosi vaarallinen. Ja lopputulos on se, että nämä neutrofiilit rupeaa syömään niitä patogeeneja, ja silloin me saadaan tuota, myös tuhottua sieltä vaurioituneet solut, ja me saadaan kudos paranemaan. Okei. Okay. Eli miten tämä homma toimii? Vähän ennätään nyt rautalangasta. Se muuttaa mastsolujen ja makrofagien aktiivisuutta. Sieltä muutetaan tota, kudosnestettä, tulee sinne, sinne tulee sytokiniineja näistä makrofageista, ja niiden avulla me saadaan muotettua verisuonten rakennetta ja houkuteltua sinne neutrofiileja paikalle. No nämä neutrofiilit rupee tekemään solusyöntiä, niihin tekee makrofagitkin. Ja ne rupee erittämään hajottavia proteiineja, niin kuin tekee makrofagitkin. Ja yhdessä me saadaan näiden avulla nyt syötyä niitä bakteereita pois, tai sitten me tehdään niihin bakteereihin solukalvoihin reikiä ja me saadaan niitä kautta tuhottua niitä. Mutta nämä mastsolut ja makrofagit myöskin, paitsi että kun ne tunnistaa, niin ne myös toimii esittelijöinä hankitulle immuniteetille. Eli tämmöinen vaikka mitätönkin tämmöinen kudosvaurio, niin meille jää siitä informaatio menee myös tuonne hankitun immuniteetin puolelle. No, miten tätä ongelmaksi voi tulla semmoinen, että nämä patogeenit voi joskus estää sen, että Mä, meidän mastsolut tai makrofagit ei pysty tunnistamaan niitä. Ja yksi hyvä esimerkki tämmöisistä patogeeneista, jotka estää tämän vuorovaikutuksen, on meillä on tuberkuloosia tai sitten meillä on borrelioosia. Ja ne voi estää sen, että se estää sen tunnistamisen, tai sitten meillä on olemassa, tunnetaan, tiedetään taudinaiheuttajia, jotka voi paeta myös sillä, että se komplementti ei pysty muodostumaan, Eli silloin sitä hajottavat proteiinit ei toimi. Ne on semmoisia, mitkä estää tämän toimimisen. Ja sitten on semmoisia bakteereita, jotka ne menee erilaisiin limaan. Ja ne piiloutuu sinne. Jos se on oikein viskoottista limaa, niin eihän nämä meidän, meidän tota, makrofagit tai mastsolut tai neutrofiilit siellä pääse liikkumaan. Kiitoksia.